Snap'n'Flyn VV1-lennokki. Fokker D7 taisi olla. Esikuvan mukainen väritys. Sinistä, punaista ja valkoista. Rungon materiaalina on EPO. Tämä on aika jäsioloinen runko. Sitten siivet on Depronia ja peräsimet kans. Ne on sitten ohutta ja niitä pitää olla vähän varovaisempi. Mutta pääsin kuitenkin vähän testailemaan tätä ja eilen kävinkin ajamassa. Sattui hyvä ilma. No, oli pikkusen hämärää yritin ottaa videota, mutta se mikä siinä oikeastaan eniten aiheutti harmia oli se, että peräsintä piti pikkusen laittaa uusiksi. Ja se jäi mulla pikkusen yläasentoon. Ei nyt ihan noin paljon kuitenkaan. Ja mä en saanut trimmille sitä ihan suoraan, niinpä se jäi lentämään pikkusen hankalasti. Eikä työkaluja sattunut olemaan mukana, joten ajelin sen mikä pystyin siinä. Vähän tikulla avitin. Ja tuntuu, että tämä olisi silti ollut pikkusen peräpainoinen, joten laittoin sitten vielä 5 gramman painon tänne keulalle, jonka sattuu löytämään. Ja sitten tuntui, että vähän rauhoittu. Ja yllättäen tämä kuitenkin lensi niin vähän hankalasta kontrollista huolimatta niin erittäin hyvin. Ja heti siinä perään ajoin sitten testit myös sillä normaalilla Snap'n'Flyn 2 tasolla pitkästä aikaa. Ja ei se mun mielestä ollut läheskään yhtä hyvä. Kyllä tämä oli reilusti parempi. Ja tässä on enempi massaa ja enempi tehua, niin tämä lensi kyllä paremmin. Ja tuntuu, että tämä ei ollut ehkä ihan niin herkkä noille kontrolleillekaan, vaan oli huomattavasti järkevämmä ohjata. No, se vaatii vielä multa vähän lisää ajua, että saa kunnon tuntuma siihen. Ja äkikseltään särin tuolta toisen pyörän. Nämä oli vähän rapsakat. Tosin nämä kyllä pyörii aivan erityisen hyvin, mutta on joku teippikin. Mutta sen tosiaan särin siitä, se nyt onneksi on helppo keksiä jotain tilalle. Täällä alla on sitten tämä itse Snap'n'Flyn piirilevy. Se ei kylläkään vaihdu tuon landereiden irrottamista, vaan se akku saa siihen väliin. Pitää olla laskussa tarkka, kun se akku lentää pois, ettei kovin korkean ruohikkoon tai varsinkaan peltoon tai muuhun työnnästä sitten ihan huoletta, koska se tosiaan lentää sieltä helposti. Ja tämä on tosiaan vähän tämmönen previkka-video, eli näitä ei liene vielä ihan hirveänä myynnissäkään. Toivon mukaan tälle kaudelle saa sitten nämä sisäkonnekset näitä kanssa vähän niin kuin kaavailtu. Ja en tiedä tuleeko lopulliseen versioon sitten vielä parannuksia tai muutoksia, mutta nyt tämä on jo erittäin lupaava. Tosiaan vaatii multa vielä vähän lisälentoja, että saa oikein kunnon touchin. Mutta erittäin lupaava oli jo tuo eilinenkin kohelluksesta huolimatta. Ja tässä nyt kuitenkin näin niin pikkumaistiaisena, niin jotenkin aika mielenkiintoinen ja tulee mukavasti jatkamaan sitä sarjaa. Mulla on jäänyt se Snap'n'Flyn Orkkis-sarja kohtuu vähälle ajolle. Särkii viimeksi sisällennätyksessä kaikki moottorit siitä eilinen seinään. Ja sen jälkeen se onkin ollut tuolla hyllyssä ottelemassa inspiraatiota ja eritoten näitä VV1-koneita. Ja nyt sitten kaivoin sen taas esille ja hommasin sen uuden moottorinkin. Ja pääsin silläkin vähän ajamaan. Ja ihan nyt en päässyt sillä niin hyvään fiilikseen, tällä huomattavasti parempaan. Ja tässä on kyllä sitä jotain. Varsinkin kun vielä landarit alla, niin se tuo aivan oman ulottuvuuden siihen. Ainoa vaikka moduulia tässä ei enää ole, eli tosiaan se piirilevy on kiinteästi tuolla. Mutta mielenkiinnolla jäähän oottelee, että mitä näiden kanssa tapahtuu. Toivottavasti pian tapahtuu jotain ja päästään sitten ajelemaan näitä vielä enempikin. Laitan kyllä videota heti kun pääsen omakin ajelemaan lisää ja saadaan vähän paremmissa olosuhteissa ajella. Mutta nyt ilmeisesti pitää mennä, jotenka moikka!